Tällä kertaa haastattelussa JYPiin palannut Robert Roopa. Ensimmäisenä, jos lähdetään liikkeelle siitä, että Jyväskylä on tosiaan nyt saavuttu, niin minkälainen fiilis just tässä hetkessä? Todella kiva olla takaisin ja niin kuin ennen on sanonut, olla takaisin kotona. Että Jyväskylässä tuli näiden vuosien varren mun toinen koti ja nyt vihdoin on päässyt takaisin tänne joukkueen mukaan, niin todella hyvät on fiilikset. Niin useampia vuosia täällä meni ennen tuota KHL-keikkaa. Tuossa noin kun hallille palasit, niin minkä verran tuli semmoisia muistoja mieleen ja mietittyä, että tuossa tapahtui tätä ja näin poispäin? No kyllä tässä on muuten koko tässä kaupungissa, että eilen kun saavui Jyväskylään, niin kyllä jonkun verran on uutta kaupungin kuvassakin, mutta muuten niin aika tuttu on paikka ja samoin myös tämä jäähalli ja koppi, että totta kai varmasti paljon hyviä muistoja täältä. Niin tosiaan tässä tuli Jyväskylään vähän myöhemmin kuin useimmat tuosta joukkueesta, pientä irtiottoa jääkiekosta. Aika mielenkiintoiset pari vuotta tässä ollut kaikillakin aloilla, mutta tuntuiko siltä, että tuli oikein hyvään paikkaan semmoinen pieni irtiotto jääkiekosta ja mietti sitten vähän kaikkea muuta? No kyllä, että kyllä tässä vuosien varrella on niin ymmärtänyt myös sitten sen niin kuin irtioton niin kuin tärkeyden, että eri asia on sitten se että treenaako silloin vai ei, mutta just se, että pitää päästä myös jääkiekosta ja siitä koppielämästä irti. Että olin tosiaan jo vähän reissussa ja muutenkin, niin touhuin niin kuin muita juttuja ja yritin olla mahdollisimman vähän seurata jääkiekkoa. Valitettavasti MM-kisat oli siellä samaan aikaan sitten Suomessa ja kyllä melkein kaikki Suomen pelit tuli kuitenkin katsottua, mutta muuten niin aika vähän siinä aikana niin jääkiekkoon tuli muuten niin kuin mietittyä ja enemmänkin oltu kaveritten kanssa ja mietitty muita asioita ja yritin just niin kuin, tavallaan levätä sitä semmoista henkistä puolta, että fyysinen puoli totta kai myös tarvii lepoa, mutta sitten se henkinen kanttihan on se tärkeä. Miten itse, millä mieli seurasit noita MM-kisoja, kun niitä pelejä tuli katsottua? Kyllähän se Suomen ylivoima vie mielenkiinnon tästä hommasta, että mutta ei, tosi hieno homma. Virossakin tosi moni kannustaa Suomea ja siinä kun olin itse asiassa paikallisen TV-kanavan studiovieraana siinä finaalipelissä, niin kyllä huomasi, että ihan kameramiehestä äänimiehen ja äänimiehestä siihen studion juontaja ja juontajasta siihen selostaa, niin kaikki kyllä oli Suomen faneja enemmän tai vähemmän ja kyllä se oli niin kuin silleen, Suomen voitto tuntuu usein Virossa niin kuin myös siltä, että mekin voitettiin, että sillä toi on tosi hieno asia ja kyllähän se on hieno katsoa. Tiedän, että moni virolainenkin nuori kiekkojunnu tai muuten kiekkofani pääsi Suomeen katsomaan kisoja ja meillähän se on hieno homma, kun tulee semmoinen mahdollisuus, että kisat on noin lähellä. Jos vähän ajatellaan vielä sitä hetkeä vuosi sitten, kun mahdollisuus tuli lähteä tuonne Severstaliin, siinä oli alla tosi hyvä kausi JYPissä, niin miten itse koit sen tilanteen, kun aukesi mahdollisuus lähteä kokeilemaan vähän uudessa ympyrässä? Kyllähän se oli huikea juttu, että kyllä siinä loppukauden aikana alkoi vähän tulee niitä merkkejä, että todennäköisesti tulee jonkunnäköinen mahdollisuus lähteä ja itsellä on ollut se aina unelma ja semmoinen asia, mitä on halunnut niin kuin nähdä ja koittaa ja kokeilla, että se oli hieno, että semmoinen mahdollisuus tuli ja oli kyllä todella opettavainen vuosi, että ehkä eniten kehityin just nimenomaan ihmisenä ja niin kuin semmoisena yleisesti urheilijana, että pääsi niin kuin ihan eri kulttuuriin, niin urheilukulttuuriin kuin muuten kulttuuriin ja ihan eri maailmaan, että varmasti niin kuin parempana tuun takaisin, että sen takia se oli just mä niin kuin koin, että mä haluan lähteä ja nähdä jotain uutta ja niin kuin sanoin, tosi mielenkiintoinen vuosi. Niin siinä JYPin aikana tosiaankin se rooli kasvoi vähän niin kuin porras portaalta aina isompaa ja sitten viimeisenä oli tämä huikea kausi, kun meni 30 maalinkin raja rikki, niin oliko se vähän niin kuin luonteva seuraava askel lähteä kokeilemaan ehkä vähän kovempana pidettyä sarjaa vielä? No kyllä, että kyllä se on ollut aika semmoinen step by step meininki itsellä, että kukaan ei olla oltu menty niin kuin pikkuhiljaa eteenpäin, koettanut tehdä vaan määrätietoisesti hommia ja uskonut siihen, että omat rahkeet riittää siihen ihan Euroopan ja maailman huipulle, että mä uskon, että se on myös vienyt mua eteenpäin ja vienyt siihen kohdalla asti esimerkiksi, että vaikka että ei kovin moni varmaan uskonut silloin, kun mä tulin Jyväskylään, että tästä äijästä voisi joskus tulla KHL-pelaaja, mutta niin kuin sanoin, määrätietoiset hommat ja sitten myös se, että minkä niin kuin puitteet ja mahdollisuudet tämä seura mulle tarjosi, että niin kuin sanoitkin, niin
vuosi vuodelta rooli kasvoi koko ajan ja koko ajan tuli kehitystä ja vaikka olikin tuulisia aikoja ja vaihtui valmentajia ja sun muut, niin pyrin keskittyä siihen omaan hommaan ja onneksi tuli niin kuin henkilökohtaisesti tulosta. Totta kai joukkona ei sit viimeiset vuodet, kun olin täällä, niin hyvin enää pärjätty, mutta uskon, että myös sekin homma lähtee kääntymään. Niin silloin kun Jyväskylään tosiaan tuli, että sulla oli se sama juttu, mikä aika monella nuorella pelaajalla oli, että se oli sitä Jyp-akatemia, vähän semmoista ehkä hissiliikettä, niin miten nyt ajattelet tuossa noiden vuosien aikana, miten olet kehittynyt pelaajana ja myöskin ihmisenä? No siis totta kai, ihan yleisesti niin kuin kaikilla osa-alueilla, mutta silloin joskus kun olisiko se ollut mun toinen kausi täällä, niin Holterin Jukka, kuka oli silloin GM:nä täällä, niin hän sanoi mulle ehkä semmoisen hyvän neuvon, mikä on auttanut mua myöhemmin, että hän sanoi, että mun pitää pelaajana löytää se oma identiteetti, että miten mä erotun siitä muusta joukosta ja mikä on se mun juttu. Ja silloin mä lähdin työstämään sitä ajatusta ja lähdin etsimään sitä omaa juttua ja sitä identiteettiä ja sitten myös löysin sen ja sitä myötä myös myöhemmin tuli se kehitys, että kyllä mä niin kuin näen, että siinä on aika iso ero siinä, että minkälaisen pelaajan mä tulin tänne ja minkälaisen mä sitten lähdin täältä niin kuin ekan kerran. Että kyllä siinä 5 vuoden aikana tapahtui aika kova kehitys. Niin se olisi voinut olla vähän erilainen tarina, jos se Robert Roope, joka tuli Jyväskylään, olisi saman tien lähtenyt Severstaliin. No se olisi ollut joo. Se olisi ollut todennäköisesti erilainen tarina, mutta silloin olisikin ollut liian aikaista lähteä mihinkään semmoiseen paikkaan. Että kyllä mun kehitys ei oikein ikinä ollut semmoista, että olisi tullut yhden kauden aikana mitään huimia hyppyjä. Että se on koko ajan ollut semmoista tasasta ja niin kuin sanoin, määrätietoisen työn kautta. Että itse uskon vahvasti siihen työn niin kuin voimaan ja siihen, että se tuo sitä tulosta. Ja sitten myös on nähnyt, että se toimii näin. Pitää tuosta Severstalista vielä sen verran kysyä. Siellä jonkun verran oli näitä vanhoja liigapelaajia. Etunenässä tietysti myöskin faneille tuttu Joonas Nättinen, niin minkälainen etulyöntiasema se oli, kun oli myös tuttuja naamoja siellä, kun tuli uuteen paikkaan? No mä veikkaan, että mun isoin etulyöntiasema oli se, että mä osasin kieltä. Että se venäjän kielen taito oli kyllä hyvä asia, mutta myös se tarkoitti sitä, että aika paljon joudun tulkkihommiin. Että kyllä meidän 4 muuta ulkkaria veti ihan mun käännöksen koko kauden, että siinä tuli oltu aika mielenkiintoisessa palaverissa välillä, että jonkun muun pelaajan henkot palaveri olikin sitten 3 hengen palaveri, että mä olin siinä tulkkina mukana, mutta se rooli oli tiedossa, kun mä menin sinne, se oli ihan silleen kiva, että mä näin, miten tärkeä se oli sille valmentajalle ja sille valmennukselle ja sille joukkueelle se, että mä olin se linkki siinä ulkomaalaispelaajien ja paikallisten pelaajien välissä ja valmentajan välissä ja koitin mahdollisimman hyvin hoitaa sitä ruutua, että niin kuin Joonastahan mä tunnen jo Espoon vuosista ja me ollaan tosi hyviä kaverita. Sehän oli totta kai hieno homma, että pääsi Joonaksen kanssa myös samassa kentässä pelaamaan. Nykyinen olympiavoittaja, niin kyllähän se on kiva pelata olympiavoittajan kanssa samassa kentässä. Ja kyllähän myös meidän Ruotsin pojat ja Slovakki äijä, niin kyllähän kaikki oli pirun hyviä äijä ja hyviä pelaajia. Meistä tuli tosi läheisiä kaverita siinä ja paljon myös seurattiin liigameininkiä ja spekuloitiin ja puhuttiin niistä vuosista. Joo, tämä olisikin ollut seuraava kysymys itsellä, että minkä verran tuli Jypi-otteita viime kaudella seurattua? Kyllä mä seurasin, että ehkä semmoinen 10-15 peliä tuli jopa ihan alusta loppuun katsottua ja ehkä enemmän silloin alukaudesta, kun Jyppi oli aikamoisessa lennossa siinä ja Jokke teki mitä halusi, niin oli sitä ihan kiva seurata. Seurataan sitten myöhemmin ehkä vähän vähemmän, mutta katoin kyllä pelejä ja täällä on kuitenkin aika monta todella hyvää kaveri täällä joukkueessa, ketä oli, kenen pelejä varmaan muutenkin olisi seurannut, vaikka ne olisi vaihtanutkin joukkuetta, mutta kyllä mä aika tiivisti seurasin ja kannustin, että kyllä se siinä välillä Venäjällä oli aika tylsää, niin sitten piti keksiä tekemistä. Tuossa sanoit, että pääsit vähän tekemään tulkihommia, mutta pääsitkö tekemään agenttihommia, kun Konstantin Shostak tuli käymään Jypissä? No en mä sanoisi, että suorastaan agenttihommia, mutta siis kyllä mä hänelle kerroin, että mistä on kyse, kun hän oli tulossa ja hän minulta kysyi siitä tästä organisaatiosta ja jonkun verran oli semmoista keskustelua niin kuin mun ja hänen väliä ja mun ja tämän tai Jypin valmentajan välillä, että kyllähän tuommoisia connectioneita kannattaa käyttää, jos mahdollisuus on, että kaikki saa tarvittavat tiedot pelaajasta ja seurasta ja näin poispäin, että kyllä
kyllä me niin kuin keskusteltiin asioista, mutta en ihan agenttisana ehkä käyttäisi täällä, mutta tota, hienoa, että Sosti pääsi tänne pelaamaan ja mun mielestä hyvin pelastikin, että tota, siinä on ihan lahjakas poika. Uutta kohti tosiaan nyt Jypissä mennään, kun tänne myöskin saavut, minkälainen vaikutus sillä oli, että Jypissä vähän niin kuin tämmöistä kurssia halutaan nyt kääntää, kun omaa seuraa tälle kaudelle valitsit? No todella iso vaikutus, ehkä isoin kaikissa, että tota, kyllä mä siis rakastan tätä seuraa ja tällä seuralla on todella iso paikka mun sydämessä ja kyllä mä olin huolissaan niin kuin siitä tilasta, mihin tavalla oltiin jouduttu. Sekin kausi, kun mä viimeksi pelasin täällä, niin se sarjasijoitushan oli todella huono ja se pelikään ei näyttänyt hirveästi paremmalta. Ja totta kai pelaajat vaihtuu, tulee paljon nuoria pelaajia, kaikki ymmärtää sen, että yksikään seuraa jo koko ajan huipulla. Mutta tota, mun mielestä se on hienoa, että nyt on selvästi tapahtunut ryhtiliike. Tämä homma on panostettu hemmetisti ja näkee, että nyt ollaan oikeasti uuden äärellä ja se myös oli semmoinen asia, mikä vaikutti tosi paljon siihen, että miksi itse halusi tulla tähän mukaan. Että tota, että mä koen, että seura on antanut mulle joskus mahdollisuuden menestyä, mennä uralla eteenpäin, niin nyt mulla on mahdollisuus tulla tänne ja antaa niin oma panos siihen, että seura olisi takaisin siinä, missä sen kuuluu olla. Loppuun pitää vielä kysyä tuosta toissa kaudesta. Silloin Jypi oli määrä pelata Tallinnassa yksi ottelu. Minkälainen semmoinen siisti juttu ja ehkä, en nyt tiedä voiko sanoa tavoite, mutta merkkipaalu olisi se, että tällä kaudella Jyppi kävisi Tallinnassa pelaamassa. Onhan se aivan huikea juttu. Ei pelkästään mulle, mutta mä koen myös, että meidän faneille ja ihan meidän joukkueille tuommoiset tapahtumat on aina semmoisia, mitkä luo semmoista tosi hyvää yhteishenkeä ja niin kuin semmoista meininkiä niin sanotusti, niin kuin me täällä Jyväskylässä sanotaan, että tota, kyllä mä uskon, että jos semmoinen toteutuu, niin se on pelkästään hyvä asia niin meille, niin mulle, kuin myös sitten virolaiselle kiekkoyhteydelle. Niin kaikella kunnioituksella vaikka Lahteen kohtaan, mutta on se eri asia lähteä käymään Tallinnassa kuin Lahdessa lauantai-iltana. No, ihan eri asia. Kiitos haastattelusta. Kiitos.